kotona tarjotaan, että mitä on ne kahvipöydän niin kuin suosikit, niin onhan se nyt korvapuusti ja mustikkapiirakka. Ja vaikutteita hain sitten siitä mustikkapiirakasta juurikin siihen korvapuustiin sitten, eli sitä tuoretta pensasmustikkaa, rapsakasta kauramulusta ja sitten tuota kruununa siinä päällä se tuorejuusto. Sellainen niin kuin on tämä, mistä tämä idea lähti. Niin.